Kiitoksia kutsusta ja mahdollisuudesta. Ja nyt mä heitin sen tuonne jonnekin lattialle asti, kun siinä olikin reikä tuossa pöydässä. Ja todellakin olen ollut monessa mukana, mutta se on ihan hyvin helppo ja yksinkertainen selitys, kun on tarpeeksi vanha, niin on kerennyt aika paljon tehdä. Se on kaikille teille käy niin, eikö vaan. Mutta ilo olla täällä Finlandia-talolla ja myöskin siellä verkon päässä olevat ihmiset, olen ymmärtänyt, että tähän on ilmoittautunut noin 300 ihmistä eri järjestötoiminnan piiristä. Tämä järjestötoiminnan arki on meille kaikille tuttua ja sen takia on tietysti ilo saada mukana olla tässä hankkeessa myöskin tältä VM-puolelta koko tässä avustustoiminnan kehittämisestä. Meillä on tässä VM-puolelta, niin kuin kuulitte, niin jo kaksi eri näkökulmaa ja sitten vielä oikeusministeriö, että me tehdään tätä vahvassa yhteistyössä. Tämä digitalisoinnin puoli on erityisesti myöskin koko julkisen hallinnon puolella siihen omaan kuntaministerin tonttiin liittyvä. Ja sehän on vahvasti myöskin tässä koko valtion avustustoiminnassa yksi osa tätä, että saadaan tähän digitaaliseen maailmaan. Meillä on kaikki valtionhallinnon toiminnoissa, tai kaikissa valtionhallinnon toiminnoissa tämä digitaalisuuden edistäminen isona agendalla. Ja tietysti nyt viime aikojen osalta niin se on myöskin tullut kaikkien huulille. Se koskettaa tämä hanke myöskin kaikkia viranomaisia, jotka erilaisia avustuksia sitten myöntää. No, merkittäviä vaikutuksia hakijoihin sekä saajiin. Valtion avustushan on varsin laajasti käytetty ja joustavakin rahoitusmuoto, jota voidaan ja myönnetään tälläkin hetkellä yhdistyksille, järjestöille, säätiöille, yrityksille, yksityisille henkilöille, asunto-osakeyhtiöille, julkiselle sektorille, kuntayhtymille, kunnille ja monelle muulle taholle. Kokonaissummassa puhutaan 4 miljardista eurosta, josta se 1 miljardi on monelle järjestölle tutumpaa nykyisen veikkauksen tuloutusta. Mutta kokonaissumma on siis 4 miljardia. Tämä on ollut hyvä tapa tukea järjestöjen toimintaa ja kehittämistyötä. Tuntuu, että näitä kehittämishankkeita on koko ajan meneillään, mutta edellinen isompi kehittämishanke on ollut vuonna 2001. Et on siitä hetki aikaa. Ja sen takia on varmaankin ihan perusteltu ja hyvin tarpeellista nyt lähteä miettimään uudenlaisia menettelyjä. Ensin nämä käytännöt tähän valtionavustusta hakeville ja myöntäville vaihtelee tällä hetkellä varsin paljon. Ne poikkeaa toisistaan. Monesta ja historian syystäkin johtuen. Mutta sitten on myöskin erilaisuutta jopa näissä sääntöjen tulkinnoissa, käytetyissä sanastoissa, käsitteissä. Et me voidaan puhua ihan samasta asiasta, mutta ne on eri hakujärjestelmissä erilaisina. Ja tämähän ei ole tietenkään kenenkään syy, vaan me ollaan tähän tilanteeseen siitä syystä, että meillä on paljon toimijoita. Meillä on eri järjestelmiä, joita nyt sitten ollaan yhdistämässä, ja sen takia myöskin tätä käsitteistöä on hyvä yhdistää. Meillä on tapahtunut monia muutoksia, ja sen takia, jos nyt tässä yhteiskunnassa on tapahtunut muutoksia, mutta myöskin tässä järjestökentällä, ja sitten tässä tietenkin tässä avustusjärjestelmä kokonaisuudessa. Ja sen takia, että meillä kaikilla olisi kokemus järjestökentällä oikeudenmukaisesta tasapuolisesta kohtelusta, niin on hyvä yhdenmukaistaa näitä käsitteitä, mutta myöskin käytäntöjä. Toinen peruste siihen, että tätä viedään tällä hetkellä eteenpäin, on, että näistä kaikista hyvistä vaikutuksista, jota tällä järjestöpuolella saadaan aikaan, niin se raportointi ja niiden tulosten koostaminen on aika epäyhtenäistä. Meillä ei saada niistä niitä kaikkia tietoja, joka olisi myöskin muille järjestöille ja yhdistyksille sitten hyödynnettävää, hyvää materiaalia. Ja sen takia tähän halutaan myöskin muutosta. Sen takia tässä lisätään tätä läpinäkyvyyttä, että ne olisi mahdollisimman monikäyttöisiä käytettävissä ja nähtävissä monille muillekin. Ja toisaalta tämä liittyy koko hallitusohjelman yhteen teemaan, että meillä on mahdollisimman avointa dataa. Mahdollisimman paljon sitä hyödynnettävää, koska ne tahot itse, mutta myöskin monet muut, voi hyötyä siitä, että toiset pystyy lukemaan niitä. Ja tämä on niin kuin yksi iso tavoite tässä. Meillä on myöskin tietysti tälle
avustustoiminnan suunnittelulle iso hyöty siitä, että se kaikki data on mahdollisimman avointa, jotta pystytään pitkäjänteisempään työskentelyyn tässä. Meillä on tässä useita jaostoja tällä hetkellä tämän hankkeen alla, ja siellä etsitään näitä toimintatapoja. Yksi on tietysti ihan tämmöinen tekninen, eli minkälainen ohjelmointi ja ohjelmistopohja siellä tulee olemaan, mutta tärkeämpi ja ehkä se enemmän keskustelua aiheuttava ja tarpeellinen keskustelu on sitten, mitenkä sitä avustustoimintaa, minkälaisilla määrityksillä ynnä muuta. On tarkoitus kuitenkin rakentaa yksi palvelukokonaisuus, joka sitten tukee näitä palvelumalleja. Tavoitteena on, että meillä luovuttaisiin jokaisen viranomaisen omasta alustasta ja pohjasta, vaan päästäisiin yhtenäisempään järjestelyyn. Ja tämä on tietysti iso hanke, eikä onnistu ihan nopeasti, mutta tähän on tavoitteena mennä. Järjestöjen edustajat on nyt jo ollut hyvin aktiivisesti tässä mukana, ja 2021, eli vuoden päästä, toteutetaan ensimmäiset pilottihaut, jossa yhdistykset sitten voi olla ensimmäisinä hakijoina. Pilottihausta ei ole vielä tarkempia tietoja, mutta tavoitteena on, että siinä opitaan. Siinä päästään sitten testaamaan niitä käytäntöjä. Uusia ideoita, miten sitten jatkokehitystä voidaan tehdä. Tätä ongelmavyyhtiä, tai ehkä ratkaisukeskeisemmin sanottuna kehittämisajatusta, tehdään tietysti organisaatioiden osalta ja kaikkien myöntävien tahojen osalta. Ja sitten tietysti tärkeää, että tässä on järjestöt itse mukana. Ja päästään varmaan askelia eteenpäin, jotenka sitten seuraavina vuosina meillä on sitten laajasti käytössä oleva yhtenäinen malli. Tässä on tehty kyselytutkimuksia tähän samaan projektiin liittyen tästä avustustoiminnan kehittämisestä. Ja tämä oli ilahduttavaa, että hyvin laajasti järjestöt ilmoitti halunsa olla mukana kehittämässä tätä koko valtionavustustoimintaa. Ja voisin sanoa, että ilman teidän asiantuntemusta siitä tulisi varmaan aika toisen näköinen, jos se tehtäisiin pelkästään siellä VM:n sisällä. Ja sen takia uskon, että se sitoutuminen ja se koko hankkeen paremmat vaikuttavuustavoitteet saadaan niin, että sitä tehdään yhdessä. Täällä muutamia nostoja siitä, että mitenkä esimerkiksi on nähty kysymysmerkkejä, mitenkä esimerkiksi tässä kyselyssä on tullut esille, että tilat, miten ne merkitään, mitenkä ne on määritelty, joita esimerkiksi kunnat tarjoaa maksuttomastikin käyttöön, mitenkä meidän talkootyöt missäkin erilaisissa hakemuksissa ja malleissa merkitään eri tavalla. Meillä on monta tällaista kysymystä, mitkä on iso osa ja arki siitä järjestötyötä, mutta ne käytännöt on erilaiset. Ja näitä on noussut siellä oikeasti nyt jo niissä kyselyissä hyvinkin esille. Miten tämä tämmöinen ulkopuolinen rahoitukseen liittyvä mahdollistaminen järjestötyölle sitten otetaan huomioon? Ja nämä on otettava tässä jotenkin huomioon. Siitä vastaus oli kaikilta järjestöiltä kyllä. Mutta miten se tehdään, niin on tietysti vielä ison harppauksen edessä, että saadaan yhtenäisen käytännöt. Mutta se on yksi näistä esimerkkeistä. No sitten tämä valtionavustusten raportointi ja siihen liittyvät käytännöt vaatii myöskin uudistamista. Ja tietenkin on selvää, että kaikki, mitä valtiolta saadaan, niin niitähän tarkkaillaan eri tavoin, mutta meillähän Valtiontalouden tarkastusvirasto on myöskin aktiivisesti sitten siellä taustalla tarkastamassa, että kaikki menee oikein ja niin, että niillä mahdollisimman hyvin saadaan niitä vaikuttavia tuloksia. Ja tavoitteena onkin, että raportointi olisi sujuvampaa ja nykyistä helpompaa, niin että se pystyttäisiin kaikki toteuttamaan myöskin digitaalisesti. Niin, että ne kaikki raportoidut asiat voidaan sitten siellä avustuskauden lopussa pääasiassa kerralla tehdä. Mutta tietenkin, jotta kun on esimerkiksi vuosien hankkeita, niin ne ei kasautuisi, niin on järkevää luoda käytäntö, jossa myöskin sinne digitaaliseen alustaan niitä voitaisiin väliraportoida, eli tuottaa sitä materiaalia sinne myöskin.
jonka takia myöskin tietysti talousarvion seuraaminen tulee huomattavasti helpommaksi. Tämä on ehkä tässä yksi kysymys, mitä on myöskin pohdittu. Meillä tässä laajaa kannatusta niissä kyselyissä sai myöskin se näkemys, että yleisavustukselle ja erityisavustukselle oli kaikille yhteiset talousarvio- ja selvitysmallit. Eli nythän on monesti se tilanne, että erilaisille hankkeille luodaan niin kuin erilaiset talousarvio- ja muut pohjat, joka tietenkin aiheuttaa järjestöille ylimääräistä työtä. Ja sen takia olisikin käytännössä tulevaisuudessa yksi pohja, josta sitten yhden yhdistyksen, muun muassa tässä tapauksessa järjestön tiedot löytyisi, ettei niitä tarvitsisi joka kerta kirjoittaa sinne uudelleen. Tällä päästäisiin jo isoja harppauksia eteenpäin siinä, että ettei niitä tarvitse manuaalisesti sinne joka kerta syöttää, mutta myöskin toisaalta, että sitten ne olisi yhtenäiset kaikissa eri haussa. Meillä on tämä hae avustuksia -palvelu, johon tämä tietenkin käytännössä sitten sinne tulee laitettavaksi, jonka toiminnasta olette varmaan jo tietoisia ja tutustuneet, mutta toivottavasti sinne enemmän ja enemmän saadaan myöskin tietoa, mitkä kaikki haut on olemassa. Tämä muistikuvani järjestötoiminnasta ja toisaalta kunnan virkamiehenäkin tai työntekijänä oli aikana, että mietin, että mistä näistä 8 eri tahosta lähtisin hakemaan rahoitusta. Tai että kun tässä on tämmöiset tavoitteet ja tässä on tämmöiset tavoitteet, niin miten näitä voisi muuttaa, näitä omia toimintoja, jotta niitä hakuja saisi tehtyä. Tämähän on se meidän normaali arki siellä järjestökentällä. Ja tätä tietenkin, se, että meillä olisi nähtävillä kaikki ne haut, niiden aikataulut, miten ne kohdentuu ja muuta, ja niissä olisi yhtenäiset tiedot, esimerkiksi näiden talousarvioiden muiden osalta, niin auttaisi kyllä sitä hallintoa siellä koko järjestökentällä. Sanoinkin jo, että tämä helpottaa ja lisää myöskin koko meidän julkisen palvelun digitalisointia, jossa myöskin se hyöty tulee sitten myöskin sinne ministeriöiden päähän, jotka niitä hakemuksia sitten käsittelee. Sen takia, tai siitä syystä, se tasa-arvoisuus myöskin sitten hakijoiden puolella lisääntyy, kun ne faktat on kirjattu sinne samalla tavalla niin, että se hakemusten käsittelijä saa ne helposti, ymmärrettävästi, yhdenmukaisesti ne kaikki tiedot. Et niitä ei tarvitse joka kerta sieltä syöttää sitten sinne uudelleen. Samaten, että siellä sähköisestä järjestelmästä jokainen voisi hakea niitä omia tietojaan, myöskin muilta viranomaisilta. Ajatus on, että siinä yhdistetään myöskin PRH ja verohallinnon tiedot, niin että meillä olisi yksi paikka, yksi kanava, jota kautta sitten kaikki yhdistykseen liittyvät asiat voidaan sitten käydä katsomassa. Tavoitteena tässä on ihan sama. Vähennetään rutiinityötä, vähennetään sitä hallinnollista taakkaa siellä järjestötoiminnassa. Tämä ei pidä tarkoittaa, eikä tarkoita ainakaan meidän tahtotilan mukaan sitä, että kaikki yhdistykset ja järjestöt pakotettaisiin jotenkin yhteen muottiin, koska meillä on ihan niin kuin pelkästään jo työntekijämäärästä, ihan euromääristä todella hyvin erilaisia järjestöjä ja yhdistyksiä, ja myöskin toisia, jotka ovat valtakunnallisia, ja toisia jossain pienemmissä haussa hyvinkin paikallisia. Niin ei missään tapauksessa ole tarkoituksenmukaista, että tehtäisiin vaan jonkun tyyppisille järjestöille ja yhdistyksille tämä. Mutta sitten on se kysymys näistä myöntämiskriteereistä. Niissä tämä tasa-arvo ja yhdenvertaisuus nousee niin kuin tässä kyselytutkimuksessa päällimmäiseksi. Eli toivomus siitä, ettei siellä käytettäisi sitten, vaikea sanoa tässä poliitikkona, mutta niin kuin hirveästi poliittista harkintavaltaa, vaan enemminkin se toimisi aidosti niiden hakujen pohjalta. Ja tämä on varmaan meille kaikille niin kuin semmoinen tavoite, mitä suuntaan halutaan viedä. Sitten näitä erilaisia kriteereitä, mitä sinne aivan varmaan tulee huomioiduksi, mitkä oli toivomuksena myöskin, on tämä huomiointi valtakunnallisuuteen, alueellisuuteen, paikallisuuteen ynnä muihin mittareihin. Näitä sieltä toivottiin järjestöjen puolelta. Mutta tämä
tasapaino näissä yhtenäisissä myöntökriteereissä ja sitten näissä niin kuin erityishuomioinneissa tulee olemaan varmaan yksi sellainen kysymys, että saadaan tätä hanketta vietyä eteenpäin. Omalta osaltani tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja kestävä kehitys on tietenkin sellaisia asioita, jotka menee läpi nykyisenkin hallitusohjelman, löytyy kaikista myöskin kunnista, eli tämä järjestöjen tukeminen ja avustaminen ihan samalla tavalla kuin valtakunnan tasolla, niin pitäisi myöskin olla sitten siellä kuntatasolla. Ja toivottavasti tietysti nyt, kun se maakuntataso sinne on tulossa, niin myöskin siinä, kun näitä tasoja tässä tulee olemaan. Me ollaan nyt, kun järjestöjaosto on jo ollut vahvasti toiminnassa, niin perustamassa myöskin kuntajaosto. Eli saadaan kuntien kanssa samalla tavalla, kun on teidän kanssa käyty keskustelu, niin sitten kuntien kanssa käydä tämä keskustelu, jossa toivomuksena on aika lailla samanlaisia. Halutaan yksi paikka, josta näkyy kaikkien ministeriöiden ja muiden haut, joka on sinänsä ymmärrettävää, koska niitä on kymmenittäin meneillään, ja erityisesti pienemmissä kunnissa ei ole tällä hetkellä olemassa erikseen hankevastaavia, jotka voi sitten niitä seuloa ja katsoa päivämääriä, milloin mikäkin haku on ja mihin sitä voi kohdentaa ja mitenkä sitä pitää raportoida. Tämä tulee esille, kun esimerkiksi tällä viikolla kävin noin 20 kunnan kanssa läpi ehkä ensi vuoden budjettiin ja lisätalousarvioihin liittyviä kysymyksiä, niin toive oli, että sitä hankehumppaa olisi vähemmän. Ja se on tässä järjestökentällä ihan tuttu sana. Eli yleisavustus, kyllä, kiitos, sitten kohdennettuja avustuksia ja niin, että ne kaikki olisi jostakin helposti nähtävillä. Mä uskon ja tiedän, että te haluatte olla myöskin tässä tulevaisuudessa mukana tässä, ja uskon, että samalla tavalla, kun me tehdään sitten sen kuntajaoston kanssa, niin te myös, eli järjestö- ja kuntajaoston yhteiset intressit ja yhteinen tekeminen on hyvin tärkeää, koska monet järjestöt on iso osa siellä kunnissa niitä palveluiden tuottajia ja sitä yhteistä tekemistä tekemässä. Ja sen takia varmaankin myöskin tämä linkki tähän väliin, näiden kahden eri, ehkä tässä kohtaa valtionavustusta hakevan intressitahon välille kannattaa myöskin vahvasti luoda. Me tehdään tätä sillä ajatuksella, että tästä tulee huomattavasti parempi. Me päästään nykyaikaan, me päästään digitaalisuuteen, me päästään tasa-arvoisempaan hakemusmalliin, me päästään vähempään byrokraattiseen hakemusmalliin. Ja tässä auttaa meitä sähköisyyteen siirtyminen, yhtenäisiin alustoihin siirtyminen, ja mä uskon, että tämä tutkiavustuksia palvelu tulee myöskin yhä enemmän ja enemmän tutummaksi kaikille näitä avustuksia anomille, koska sieltä sitä tietoa saa, ja kun me pystytään niitä vielä enemmän avaamaan, niin että kaikki voi katsoa toistenkin niin kuin tietoja näiden avustusten hakujen osalta, niin se myöskin auttaa sparraamaan oman järjestönkin osalta sitä, että minkälaisia hankkeita ja ehkä toisaalta myöskin yhteishakuja ajatellen. Tässä akuutisti meillä on huomenna ensi viikolla budjettiriihi, ja tätä keskustelua on käyty. En tiedä, voi olla, että Maria-Kaisa Aula jo kertoikin, mutta kyllä tässä meillä on kaksi asiaa meneillään. Eli toinen on se, että kun 2016 arpajaislain ykkösvaihe toteutettiin, ja oli puhetta, että heti sen jälkeen aloitetaan kakkosvaiheen valmistelu, niin siitä on nyt 4 vuotta aikaa, ja vieläkään ei olla kovin hyvässä mallissa. Eli tämä on meidän toinen. Eli se on joka tapauksessa ne hallitusohjelmassakin olevat kirjaukset, ja toisaalta meidän niin kuin tämän koko monopolijärjestelmän edellyttämät toimenpiteet on pakko saada eteenpäin. Ja sitten toinen on tämä akuutimpi asia, joka nyt on erityisesti ensi vuotta ajatellen, ehkä muutamia seuraaviakin, mutta erityisesti nyt ensi vuoden budjettiin. Eli kun tässä oli muutenkin tätä rahoituksen tippumista ja nyt koronan takia sitten vielä lisää, niin mikä on se meidän kompensaatiomahdollisuus ensi viikon budjettiriihessä tälle järjestökentälle. Ja tiedän ja voitte uskoa, että palautetta ja toivomuksia tulee niin sote-järjestöiltä, liikuntajärjestöiltä, kulttuurijärjestöiltä, nuorisojärjestöiltä ja kaikilta muulta. Ja voin vakuuttaa, että kyllä ymmärrämme tilanteen ja teemme parhaamme siitä, että vaikka valtiontaloutta yritetään niin sanottuun kehykseen, niin että tämä järjestöjen asia siellä myöskin vahvasti huomioidaan.
Mutta jatketaan yhteistyössä tämän avustusjärjestelmän kehittämisessä, niin uskon, että päästään parhaaseen tulokseen ja saadaan kaikille siitä enemmän hyötyä. Kiitoksia paljon.